Tässä jo riittää. Tässä jo riittää. Heinis, it's your turn, baby. No niin, Piitulainen, jorataanko? Nyt on pakko sanoa aivan helvetin sakokiroilla. Onko tämmönen paikka, että ei ole lapsia läsnä nyt? Hyvä, kaikki ovat aikuisia. Aivan mielettömän kiva olla täällä, koska tässähän on synttärisankari. Ja kun täällä on synttärisankari, niin hänelle ne aplodiukset. Isot aplodiukset. Ja kun tulin tänne, niin tuon myöskin viestiä. Viestiä synttärisankarille. Nimittäin semmonen henkilö, joka on monta kertaa kyllä soittanut kitaraa elämässään, nimeltään Dave Lindholm onnittelee Krisu Risteppää erittäin paljon. Olisi täällä, ellei olisi tällä hetkellä Valdemar Walleniuksen bileissä Tampereella, koska Valdemar Wallennuksella on koko uran 50-vuotiset, niin kuin sanotaan. Valdemar Walleniushan on 100-vuotias, jos ollaan niin kuin ikään kuin... Joo, kyllä, mutta hänen uransa bileet on Tampereella tänään ja Dave on siellä. Mutta pyysi sanomaan henkilökohtaisesti ja minä nyt sanon tämän. Ihanaa. Kyllä Krisua rakastetaan. Krisua rakastetaan. Näin just. No niin, täällähän jumalauta on enemmän lauteella väkeä kuin Ja nythän on se pointti, että pitää esitellä kanssa. Siellä on semmonen piano player, keyboardisti, joka voi kertoa itsensä nimen. Moi, mun nimi on Heppa ja mä ikävä kyllä tuntenut Krisun liian kauan. Okei, Heppa! Aplodit Hepalle! Sitten tässä on nyt kauhea Led Zeppelin pitkätukkainen mies. Hänhän on siis Kimmo Rintanen. Valtavia heviä sooloja tiedossa. Ei sano mitään. Kyllä nämä hevimuusikot on aika tiukkoja. Aplodit Rintaselle! Sitten meillä on Suomen varmaan ainut aatelinen basisti. Hänestä sanotaan näin, koska hän on niin hyvä. Hänen nimensä on Janne Brunberg. Aplodit Jannelle! Sitten täällä on rummuissa on sellainen henkilö, joka kanssa on ollut vaikka missä. Hän on ollut kanssa 100 vuotta paikka, todella. En saisi luetella missä teatteri, musiikki,
Pave Maijas, niinku, pidä huolta vaikka missä. Jan Noponen, perkeletto! Ei oo ihan huono kopla tässä. Ja sitten lopuksi tää... Ei se haittaa, mä sanon vielä uudestaan. Krisu Risseppa! No niin, sitten tää yksi koulutyttö tässä välissä. Nyt lähdetään sitten rakkauslaulu. Hän toivoi. Mä vedän mitä synttärisankari toivoo. Olkoon tää myöskin hänelle tarkoitettu. Tämä biisi te tunnistatte kyllä.